Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran Arnoldin valtaukselle. Mä oon täällä pikkusen tätä rakentanut eteenpäin, niin kuin sillai, siis oikeastaan mitä nyt tässä sitten tehnyt, niin hain toisen tämmösen boksin tähän ja toisen tommosen systeemin tuohon ja sitten mä toin tuolta joen varresta tämän. Ja nyt pitäisi käydä ostamassa toinen tommonen samanlainen systeemi tuohon ja siihen myöskin matot ja sitten vähän sähkökaapelia ja sitten näitä kamoja tässä nyt vähän laitellut vielä, mitä tästä on puuttunut, niin paikallensa. Tässä on nyt semmonen juttu, että mun tää lähti etsimään kaikennäköisiä liittimiä ja systeemeitä, että mä saisin niinku periaatteessa vesipumpusta. Mä ostin nimittäin tämmösen sähköisen vesipumpun, ei tarvitse millään dieselipaskalla vetää, koska nyt on toi iso kaappi tossa, niin siitä tulee virtaa kaikille ja se virta pitäisi piisata. Niin vähän vielä pitää käydä hakemassa kaikennäköisiä tykötarpeita, ei mitään ihmeellistä, mutta kuitenkin jotain. Sitten mä ajattelin, että mä varmaankin joudun ottamaan pienen pankkilainan, että mä saan kaiken tarpeellisen, mitä mä haluan tähän vielä ottaa. Eli mä haluan tuoda tähän sen, mä haluan ostaa tuohon nyt samalla kerralla mikä se nyt on kuljetin ja sitten se ränni, mihinkä mä saan kaataa tuolla dumperilla, niin mun tarvitsee ruveta kikkailemaan mitenkään, että mä rupiasin kaataa sen dumperilla sinne ylös, koska mä epäilen, että se ei tuu sujumaan niin hienosti kuin sitä voisi kuvitella. Joten lähdetään kaupalle, elikkä mitähän mä nyt vielä tarvittisin? Mä en tiedä, toimiiks nämä vehkeet niin kuin oikeasti ollenkaan. Mä en nyt vaan tiedä, saamme tätä hommaa skulaamaan, mutta ensimmäisenä käydään nyt kaupassa ja katsotaan, mitä ne maksaa. Siis käydään eka tossa rautatarvikekaupassa tai tossa konekaupassa, kattoos mitä ne maksaa ne toi kuljetin ja sitten toi mikä toi nyt on. No siitä on ihan hyvä lähteä tuosta. S-Rocks Squidebox. Mä en oikein tiedä, minkä toi tulee. Tuleeks toi siihen niinku tavallaan, kun sä siihen shakerin päähän. Se voi olla, että se tulee siihen. Mutta tää maksaa tää Convoyer Bell 75 tonnia ja 34 000, eli noin 110-120 tonnia. The Rocker, vittu tää on kallis. Mä en tiedä, tuleeks toi sitten niinku... Mä en tiedä minkä noi tulee, mutta 110 tonnia maksaa noi. Ja sitten ne kaikki muut, mitä siinä nyt on. Oho, mun pitää käydä nopeasti tankkaamassa. Täällähän on tankki ihan pian kuiva. Mä en halua ryhtyä apostoliksi täällä ja ruveta kulkemaan jalkaisin, vaan kyllä niinku ihan tarkoitus kulkee ihan koneella niin pitkälle kuin mahdollista, sillä konemies ei kävele, niinhän sitä sanotaan. Eli käydään vetämässä tankki täyteen. Sitten mun täytyy ostaa vielä siis oikeasti... Mä en tiedä, minkämoisen lainasumman mä tarvitsen. Mä epäilen, että mä tarvitsen todella paljon, koska vaatii ihan se homman pyörittäminenkin rahaa. Niin kuin näin lähtöisesti, niin tarvitteenhan mä niin kuin... Mun tarvitsisi saada varmaan se diisseli varmaan se pumppu tai se tynnyrikärry, mikä helvetti se nyt on, niin se mun tarttis varmaan saada ja kaiken näköistä tarttis saada. Mutta kaikki vittu maksaa, kaikki maksaa. Katsotaanpas täältä nyt se pumppumallin, eli Hokpen pumpulla. Sitten noita 4 kappaletta, että saadaan mahdollisimman paljon tavaraa talteen. Sitten toi Core-boksi ja sitten toi Extension-boksi. Jes, sitten mä tarvitsin itse asiassa näitä 2 kappaletta. Noi pitäisi piisata ja sitten toi ei tarvitse mutta sitten mä tarvitsin semmosen, että mä pystyisin
onks toi water splitter, onks toi semmonen, että mä saan siihen ton punaisen letkun ja sitten sitä punaisesta letkusta lähtemään vihreitä letkuja on, niin mä tarvitsen tommosen yhden boksin. Yksi boksi tommonen ja sitten yksi tällainen, niin mä epäilen, että mä saan niillä ton homman tehtyä. Joo, kyllä. Yes. Oh shit, 689. Nyt on auton perälle paljon tavaraa. Sitten niin, tätä mä tarvitsen. Mobile fuel tankki, tämän mä niinku tarvittisin, koska mä vaan tarvitsen sen. Mutta näillä kaluilla nyt lähdetään taas täyttämään. Mihin se lava nyt on? Se on tuolla. Laitetaan lavalle tavarat ja tota niin. Lähdetään kattoo, jos saatais nämä hommat valmiiksi. Nuo tulee niihin mistä menee sitten se tavara menee noihin hokbäneille, niin ne tarvitti sähköjohorot ja sankoja ne tarvittee kans, mutta sankojahan mulla nyt sitten on. Ja sitten mä tietysti tarvitsen nuota 4 kappaletta siihen tota. Joo. Vielä yksi. Noin, nyt niitä on 4. Ja sitten, mikäs mulla tuli vielä mieleen, että mitä mä tarvittisin vielä. Niitä sankoja on, täällä on periaatteessa kaikki niin, että nämä saa laitettua ja. Sitten, olikos vielä jotain, mitä mä tarvittisin? Itse asiassa mulla ei tuu nyt kyllä yhtäkkiä. Niin, sen mä tarvitsen ehdottomasti siis sen... Ei se, mikä tää on, tää Gold Nugenator? En mä tota tarvitten, vaan mä tarvitten tämän wavetablein ja magneettisen separaattorin. Tarvitsen mä tuon separaattoria. Mä en oikein siitä varma. Mutta nyt sitten lakki kourassa pankinjohtaja puheen ja pyytämään 120 tonnia, itse asiassa enemmänkin kuin 120 tonnia lainaa. Mä tarvitsen varmaan joku 180 tonnia lainaa, jotta mä saan niin kuin hommat siihen malliin, että myöskin mun tuotanto niin kuin pyörii, niin shit. Daily payment. Ootko nyt vittu tosissas? Ai jumalauta. Tää vaikuttaa niinku hyvin pahalle. Tää vaikuttaa hyvin, hyvin pahalle. Jos me joudun ottaa 100... Siis toi nousee 147%, siis... En mä pysty tommosta maksaa ikinä takaisin. 366 tonnia. Oh shit. Voi olla, että nyt tuli kyllä... Täytyy sanoa, että täällä oli kyllä ihan hirvittävä ryöstömeininki. Ja... Näin ja... Joo, ja tuo käsijarru pidä. Jaa, no tuokin tuli tuo matto tuosta nyt ensiksi ja... Toinen matto ja... Ja siihen on jäänyt tommonen... Kaapelikin tuohon, mä vien sen melkein saman tien. No mä heitän sen vaikka tuohon, niin mä muistan, että se on tossa. Sitten tänne mä tarvitten tuon. Näin. Sitten sinne pitäisi löytää vielä ne parit matot. Niin ne olis nipussa. Tämä on sitä maksimaalista kullan talteenottua nyt sitten. Sitten mä tarvitsen tuon.
mä laitan sen vaikka, vittu, sen saa laittaa vaikka tohon väliin. Näin. Sitten otetaan tuolta tuo ja laitetaan tosta tuo tuonne ja toinen pää tuonne. Yes, sitten otetaan tästä nyt sitten vaikka toi sähkökaapeli ja vedetään toi sähkökaapeli sinne tauluun. Toivottavasti ei tarvitse hakea jatkojohtoa. Viisas hienosti sitten sillä samalla tota niin viedään täältä nyt sitten täältä tämä. Käydään tämä lätkäsemässä tonne sinne toiselle hokpänille. Sitten otetaan se punainen vesijohto ja tuodaan se tuohon. Oikeesti se on ihan järkyttävä työmaa. Setupoida nämä siis. Niinku, tää ei ole ihan mikään yksinkertaisin homma, mitä voi tehdä. Okei, sitten se punainen, niin joo, täällä perässä oli tää punainen letku. Otetaan tää punainen letku, lyödään se tohon kiinni ja sit viedään tänne ylös siihen jakopäähän, mihin se on. Elikkä tohon. No niin, nyt pitäisi olla tulla vettä sinne. Elikkä ne pitäisi olla nyt niinku redinä. Sitten tuolla on toi toinen, mihinkä pitää saada toi sähkö. Mihin se on? Se on tää lähempi, mistä nyt puuttuu se sähkö. Näin, viedään tämän kaapeli tänne. Tuohon duplexjikki. Sitten me tarvitaan seuraavaksi nyt sitten se kaivinkone, ja sillä kaivinkoneella siirretään ne puuttuvat palaset tuonne, ja sitten meillä rupeaa olemaan, mä saan itse asiassa sammuttaa tämän tähän. Tämä rupeaa sitten olemaan aika lailla valmiina tämä systeemi. Näin, ensiksi haetaan toi iso kuljetin tuolta. Mikä se pannut katos tuolta? Jaa, on ne siellä. Tää on aika retee systeemi nyt, jumalauta. Ei oo varmaan näin reteitä systeemiä vielä ollut koskaan. Se vaan niinku sillä, että saadaanko tää kaikki muka oikeesti toimimaan ja saadaanko me kaivettua ja saadaanko me kultaa etenkin. Et saadaanko me kultaa, niin sehän tässä nyt on se kovin juttu. Koska sitähän me tässä eniten nyt niinku lähinnä tarvitaan ja oho. Saisinko mä? Saisinko mä tämän sillai tuotua täältä tosi hienosti tämän konehen? Ja riittääkö toi kaksi kaapelia? Tää on nimittäin aika iso. Olen yllättynyt siitä, miten helvetin kookas tämä on. Elikkä jos tuo laitetaan tuohon ja sitten vastaavasti se toinen sitten tänne, täällä varmaan on jossain tuolla. No niin, saiskohan tämän tällaisena. Voi jumalauta. Fuel tankis empty. Hyvin sujuu. Mä ajattelin, että tässä jaksossa olisi jopa voinut keritä jo kaivamaankin jotain, mutta en tiedä keritäänkö. No, sen saa ainakin vetää kaivinkoneen tankin täyteen, niin kuin siihen toi varmaan sitten kutistuukin tuo saldo tuolta
meidän kärrystä aika hyväisesti. Mä uskoisin vähän näin, että siinä tulee käymään semmoinen. Missähän vitun suunnassa tässä on niinku, että mistä tää tankataan? Mistä tämä paska tankataan? Eiköhän se löydy jostain. Missä on Bisteleerossa? Jossain se näkyy äsken, mutta missä? Mielestäni se näin johonakin, että mistä, mutta tuolta. No niin, ei muuta kuin refuelia sieltä vain saa vetää tankin täyteen, turha sitä on siinä nyt sitten ihmetellä, koska aika pitkälle me ollaan siellä niin kuin toisaalta tehty niin kuin tavallaan ilman, että me ollaan tankattu sitä ollenkaan, että se tulee oikein kunnolla, koko kärry tärisee. No kyllä siitä nyt jääkin jotakin tietysti. Jää. Mä sitä dumperiakaan koittanut lähteeksi edes käyntiin. Ja se voi olla, että meillä on siinä trommelissa nyt pieni ongelma. Mä en ole yhtään kattonut, että toimiiko se trommeli, mutta mulla kävi noiden vaijerien kanssa vähän semmonen juttu, kun mä laitoin siihen trommelin alle niitä pellilootia, niin se tarttui siihen trommeliin kiinni ja trommelista ainakin lenti jotain osia, mutta sitten ne osat olikin siinä taas hetken päästä takaisin, niin mä en ole ihan varma, jotta kuinka sen kanssa kävi, jotta älä nyt saatana ittiä stankkaa tyhmä. Näköisesti sekin on mahdollista. Että tässä voi jopa tankata itseäänkin. Okei. Tuo saa jäädä tuohon. Sitten kaivinkoneella nosto kohti taivasta ja toivotaan, että kaapeli kestää. Toivotaan, että vaijeri kestää. Ainakin nyt toistaiseksi vielä kestää. Niin tää vain saada se niin eka tuolta. Ainakin näyttää, että tää voisi jopa tullakin tästä. Vittu, tämä on iso laitos. Heiluu niin pahasti, että mä en oikein tiedä. Mun pitäisi saada käännettyä se toistepäin, mutta se toistepäin kääntäminen saattaa olla nyt semmonen juttu, jotta joudun varmaan sen ajamaan toista suunnasta. Mä voin vähän pelottaa se, että minkä mä sen toisestakaan suunnasta saisin tuohon. No, katsotaan kun ajellaan se tänne näin, jotta onko mulla mitään chanssia saada sitä tuohon toisesta suunnasta? Jos mä vain ajan sen tosta noin. Sitten käännän sen niin kuin noin päin. Sitten mä ajan vielä tänne. Saisiko sitä niin kuin millään tavalla siihen kääntymään? Somebody wants to work for you, mutta kun täällä ei nyt ihan kauheasti ole niitä töitä kellekään, niin menisikö se siihen nyt silloin? Jos se vaan vauhdilla kietaisi sinne, koska se kääntyy näin päin ja näin ja nyt sinne ei toiminut. Vielä uudestaan. Tässä kyllä saattaa vaijerit vain katketa. Ei. Hmm.
Tota niin, saisinkohan mä sen sillä tavalla, jotta mä laskisin tämän tähän, ottaisin nämä vaijerit irti. Laitetaan toi vaijeri tonne ja toi tonne ja kokeillaanpas jotain erilaista lähestymistapaa tuolla. Noi vaijerit ei ottaisi ihan joka paikkaan kiinni, niin tää varmaan nyt koittaa kääntää tämä laitos jotenkin näin päin ja toivoa, ettei noi vaijerit nyt tee tuolla mitään omia idioottimaisia hömpötyksiänsä, koska ne on aika vaaralliset. Näin, sitten mä ajan tuohon koneen taakse, mä kokeilen sitä, saanko mä sen sillä lailla toimimaan. Että mä ajan tuohon taakse ja mulla on kuitenkin semmoinen pieni pelko, että se pyörähtää siltikin vaan johonkin asentoon. Mutta katsotaan, mitä tästä tulee. Kaapeli is too short. Niinpä tietysti. Aina sama juttu. Mä en tiedä, saisinko mä sen niin kuin näin. Mä ajattelin, että mä kokeilen nyt tällaista. Että mä nostan sitä vaan tuosta, koska saahan mä sitä niin kuin tavallaan lykättyä sitten vähän kuin ui saatana. En välttämättä muuten saa. Haha! Onnistu! Joo, ja kaapelikin tulossa, että ihan siististi. No niin, ja sitten meidän ei tarvitsekaan enää kuin hakia se viimeinen puuttuva palanen tuolta, eli toi järkyttävä laitos. Niin joo, mutta eihän me nyt pystytä saatana tähän peruuttamaan, mutta täällähän on kaiken näköistä tavaraa. Tavaraa niin vitusti. Ooni, se olis siinä. Sitten ei tarvittekaan enää saa ottaa vaijerit pois. Nyt on nämä hommat tehty, saadaan vielä vaijerit kokonaansa veksi. Ja sitten on enää, pitää laittaa noi sähkökaapelit noihin. Ja sittenkö se on niinku tämä systeemi niinku joo, missä se auto on, sillä auton lavalla on ne sähkökaapelit. Jaha, release the handbrake. Okei. Siitä otetaan ja jaa, se näkyy tossa, toi pistola, sieltä tulee hienosti. Jes, ja sitten se toinen. Yes, se on vielä se viimeinen tuolta löytyy tuo. Ja se siihen. Jaha, conveyor belt container. Nyt rupeaa olemaan niinku tavaraa täällä meidän paikassa. Sitten pitäisi saada nyt tankattua toi kontti jotenkin. Mä en tiedä, mistä vitusta se tankataan. Se on semmonen, koska eihän siinä kauaa pitkälle piisaa niinku systeemit kun cut here.
Big Power Generator. Mihinkä tämän letku katos? Tänne. Elikkä se on tuonne, voi vittu. Tai justiin vähän niinku... Ei se mitään, mä saan tästä sen peruutettua kyllä tonne. Jos tämä auto olis yhtään mukavampi peruutella. Tää auto on jotenkin sellainen niinku... Tää on helvetin vittumainen, kun tää menee vain yhtäkkiä niinku aivan helvetin lujaa johonkin. Missä se nyt on se pistooli? Tuolla. Saisiko sen täältä päin? Okei. Okay. It's too far. Älä viitti. Eihän se niin kaukana ole. Vielä palan matkaa. Mene sinne nyt vaan. Usatana. Annan sen vaan. No niin, saisiko sen nyt tästä? Aha. Minkähän mä oon menossa? Se on nyt tossa reunalla. Mä en tiedä, onko tätä ikinä saako tänään pelastettu tätä systeemiä tästä. Okei. Ton. Sitten tankataan toi. Ja sitten seuraavaksi meidän pitää tankata vielä toi dumperi, mutta muuten ei sitä tarvittekaan. Tarvittekaan tankata. Mä saan lähteä periaatteessa tällä ajelemaan tonne. Niin sanotusti pelipaikalla. Fuel tank is empty. No niin, saa lähteä vielä vittu hakemaan sitä tavaraakin. Eikä! Mutta ehkä tässä voisi kokeilla sillä lailla, että kaivetaan täältä nyt yksi hyvä lasti ja katsotaan mitä siitä tulee, että mä luulen, että me aloitetaan tuota takanurkasta jotenkin. Pitäisi olla melkein se tiekarhukin, että päästäis niinku... Aha! Joo, painoin vissiin vahingossa. Koska mä pelkään sitä yli kaiken, että nyt kun päästään tähän vaiheeseen, niin nyt rupee sitten osaa hajoilemaan. Tälläkin on jo niin paljon käyty tätä vehjettä, jotta mä pelkään sitä, että porsii koko saatanan paska. Show controls. Oliko tässä mahdollista niin kun käyttää niin kun... Katsotaanpa täältä cold map. Joo, tää on koko tää takakulma täältä niin. Hyvää kultamaata. Jes, mutta nyt on sitten vaan semmonen... Joo, seuraavaksi pitää hakea se dumpperi tänne ja... Ja sitten ruvetaan tekemään kultaa oikein urakalla. Ai saakeli, ne sangot muuten on jäänyt tuonne viemättä. No haetaan ne sangot sinne vielä. Ai niin, ja tämä auto on täällä käynnissä. Paitsi että tämän kanssa tuli sellainen pienimuotoinen ongelma, että tämähän ei siis liiku tästä mihinkään, koska tämähän on etuvetoinen lava-auto. Jeesus. Tulisiko se nyt? Tuu nyt vaan siitä. Ei se tuu. Me joudun sen resetoimaan tuolta ottaen sen kuinka. Hetkinen, tää ite mennyt pois alta nimittäin. Muuten sitä saa sieltä. Sun tuolla takana. Tuo ja restore.
Voi laittaa itse asiassa tuonkin restoreksi, niin se menee tonne. The line is fixed. Mikä line? Onneksi saa palautettua. Olisi se ollut tietysti, sen olisi saanut nostettua siitä tuolla. Tuolla kyllä tuolla. Tuon saa sammuttaa. Onko meillä dumperissa polttoainetta? Puhlitankkia, no tuollahan, täällähän on hyvin polttoainetta. Tämähän kulukookin aivan hulluna. No niin. Kokeillaan katsoa, saadaanko me mitä kaivettua. Nyt ne jäi ne sangot muuten laittamatta. Ei se nyt varmaan mitään haittaa. Kuinka tämä kauha nyt toimikaan? Jotenkin näin kai. Tää oli kyllä mun muistaakseni vaan helvetin paljon helpompi ohjaimella, mutta mulla ei nyt ole mahdollisuutta tässä kohtaa ohjainta käyttää. Ai saakeli, mitä helvettiä. No kyllä se tosta. Hetkinen, kuinkas tämä sai... Sen sai niinku näin. Joo. Sitten, oh shit, saa nähdä kuinka ton dumperin käy. Täytyy sanoa, että seuraavalle kerralle kyllä katellaan ohjain, nimittäin tämä oli todella haastavaa saada osumaan se. Tai en tiedä itse asiassa. Kaikki tätä hetken tässä tekee, niin ei tää on niin vaikeeta. Jos sais tää vain vähän tää reijän alkua, niin mä uskon, että tää olisi huomattavasti helpompaa. Noin. Sitten otetaan tosta noin. Näin. Oho. Siellähän on. No. Tää oli kyllä aika haastavaa tää kaivaminen. Mutta kun tää nyt saa vain jotain reijän alkua, niin mä uskon, että tästä tulee ihan niinku helppoa hommaa. Että nyt se vain tuntuu tommoset, että se on ihan helvetin vaikeeta. Mutta mä uskon, että se siitä muovautuu, kun saa vähän tota niin... Niin. Aikaiseksi jotain koloa siihen, niin teemme vietyä. Tämä on meidän koekaivaus, tämä yksi dump truckillinen tähän, että toimiiko meidän kaivos niin kuin ollenkaan. Joo, tämähän rupesi toimimaan nyt tällä hiiren nopeutta, kun muutti, niin huomattavasti kivemmaksi tuli. Se olisi kuulkaa siinä. Itse asiassa mietän ton tuohon merkiksi. No niin, sitten tuonne enteriin ja
pelit ja pensselit käyntiin. No niin, tämä onkin nyt sitten ensimmäinen oikein kullan, tai tämän pitäisi olla ensimmäinen oikein kullan arvoinen lasti nyt sitten, mitä vierähän dumpperilla ajaminen on kans vaikeaa. Saahan tää tietysti valokkit päälle. Mitäs saadaan nyt peruutettua tuohon sitten jotenkin? Näin. Sitten saadaan käydä täältä, kuulkaa, lyömässä. Virrat päällä. Trommeli. Noin. Ja kaikkiin pitäisi kaiken järjen mukaan tulla vettä. Ai vittu, ne sangot puuttuu, joo. Mut joo, kaikki pitäisi toimia. Eikö se totta oo? Hohohon. Joo, mun tää ne sangot tonne vielä viedä. Täysin unohdin koko hiton sanko homman. Saisi olla astetta kirkkaampi täällä. Täällä on aika hämärä nyt toimia, mutta lähinnä se, että nyt on vehkeä pyöriä ja nähdään, että kuinka nämä systeemit toimii, niin se nyt on tässä semmoinen positiivinen homma. Ainakin jokaisessa joku rulla pyörii ja noikin saa vettä tuolla ja niin joo, kyllä, kaikki koneet ja vehkeet pyörii ja tuolta välillä tirskahtaa vettä jostakin liittimen välistä aina, kun sitä kävelee ohi ja näin. Hetkinen, mä ajattelin, että oli täällä vittu niitä sankoja kyllä vielä, että en ne vielä voinut loppua, ne oli täällä parit sangot. Noin, sitten tonne noin ja... Sitten katsotaan. Tuolta toi viimeinen sanko. Koska mulla on tossa toi yksi kohta, mistä mä en oo ihan varma, jotta onko se oikein. Niin sen takia mä haluan tehdä sen testauksen, eli se on juurikin tuo tossa. Onko toi oikein tossa? Mä en nimittäin tiedä sitä. Että onko se niinku sen kuuluu olla. No niin, sitten katsotaan täältä, mistä se tän kaataa. Bed up R:stä. No niin. Sieltä lähtee menemään. Noin. Joo, sieltä se heittää tuonne noin tavaraa. Eteneekö se tavara ollenkaan tänne? Mikä on homman nimi? Tätä niin jotakin tulee, mutta kun tämä boksi on semmoinen, että mä en voi olla niin vittu varma, että kuuluuko tän olla näin. Sitten kun täällä ei niin kuin, mä luulisin, että tänne pitäisi tulla vettä, mutta kun ei näis ole missään mitään vetenkuvaa, niin se tässä on niin erikoista, että mä en niin oikein tahdo tietää nyt, että it's already full. Mikä on already full? You're losing pay dirt. Okei, elikkä toi on niinku täysillä, mutta miksei tästä mene eteenpäin mitään? Puuttuuko tästä nyt jotain? Mitä tästä puuttuu? Kokeillaanpa nyt vielä tehdä, koska tähän, sen takia tuossa on splitteri, koska mä
Mun mielestä siihen ei ollut niinku saatavilla siis tota... Mä vien sen vain tänne syvemmälle. En mä tiedä, voiko tää toimia siis... Mut tuohon ei ollut saatavilla niinku vesifiltteriä, niin sen takia mä tein sen noin. Mutta nyt kun me laitetaan tähän virran päälle tähän vesipumppuun, niin sittenhän me nähdään se... Jotta... Tuleeko sinne vettä? No mitä vittua? Otti irti ja laitto takasi. No niin, nyt meille tulee vettä. Mut tuleeko sitä vettä nyt kaikkeen? Kato, nukettia löytyy. No niin, nyt rupes tiettäkö täyttymään. Kultaa tulee, voi vittu. Siis se oli oikeesti se, se ongelma oli tuolla se, että siis... Siis sitä vettä ei tullut tästä tarpeeksi. Sitten se on hölmö, kun se näyttää se ohjekirja, että sä tarvitset niinku vesifiltterin. Oh shit. Ja se ainut ongelma oli se, että... Mä vain disconnectasin ja laitoin tän takaisin. Niin rupes tulemaan vettä ja niin rupes systeemit toimimaan. Voi hito hitto. Elikkä näin. Jumalautanne. Nyt kuulkaa, tulee vettä. Aivan älyttömän mahtavaa, siis ihan älyttömän mahtavaa. Eli tämä periaatteessa toimii, koska tämä oli se systeemi, mitä mä pelkäsin, että tämä ei toimi. Mutta nyt kun sinne tulikin toi vesi, niin tämähän toimii. Aivan mahtavaa. Aivan helvetin mahtavaa. Ja löytyy vielä pari nugettiakin. Mutta nyt meikäläinen kiittää kuittaa tässä kohtaa. Nyt on hyvä nukkua. Nukkua yksi yö ja sitten ruveta touhaamaan taas uudestaan suurella uudella innolla, kun tuota niin on todettu meidän systeemi toimivaksi. Mä lautan tällä rakennelmalla tulee rahaa ja vähän tämä korjaaminen tulee maksamaan, kun se hajuaa. Mutta nyt kiitoksia kaikille ja oikein hyvää päivän jatkoa. Moi moi!